Mulla on sellainen olo, että kaikki lähtee johonkin. Et mut jätetään yksin. Tee itelle se hyvä kesä, Jouko. Sä oot vaan stressannut koko kevään. Sä mietit liikaa. Kato nyt tätä kesää. Sä voisit tehdä ihan mitä sä haluut. Musta tuntuu, että sä kaipaisit vähän jotain nollausta. Meille vai teille? Mä näen semmosen graffitin, missä lukee, että se mikä ei tapa sattuu helvetistä.